Eli siis moi vaan kaikille, meikäläinen on aputset pitkästä aikaa videoa. Ja tänään siis ollaan taas Bedwarsia ja siitä mun aikaisemmasta videosta on jo kohta 6 kuukautta. Mut tänään se tehdään tää uusi video. Muistakaa nauttia ja tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta. Mennään ensimmäisen perin pariin. Niin, eli nyt päästiin tänne peliin. Odotellaan vähän tässä. Nyt on tarpeeksi ironia. Kostean tosta vaikka tollaset. Sitten tehdään jonkunlainen bed defense. Ei kiinnosta minkälainen. Jonkunlainen. Nyt me saadaan siis tää miekka. Jos lähdetään bridgaan. Jos nyt ei kun voitin meillä. En tippunut tällä kertaa voidiin. Nyt yritetäänkö mennä hakemaan noi siniset. Joo. Ei me kyllä päästä tonne. Mä kuolen siellä. No niin. Ja pedi! Mä sain ton eka. Meinasin saada toka. Mä sain final killia ainakin. Eikö me tarvitaan vaan 10, koska meillä on tuolla jo... Hei. Purple. Tää on vähän uhkaavaa, kun noi on tuolla. Joo, arvasin oikein. Ne tappoi mut ja mä tipun voidiin. Mut ei muuta. Tuolta tulee muuta toi reivu. Ton mä otan pois videosta. Ja nyt taas otetaan ironia täällä ihan kauheen. Jos me nyt voitetaan tää peli, niin on ihan kauhean hyvä asia. Ja miten tää pukaa näin paljon, että mulla on kilpi? Okei, tässä voi olla kilpeä. Ja nyt rämpätään. No niin. Jos te haluatte jotain muitakin pelejä, niin ehdottakaa kommenteissa. Saatte päättää. Kertokaa siis mitä te haluatte. Voidaan vaikka pelaa Realmiikin. Ja sitten jotain muitakin pelejä. Esim. Forte. Ja mut tappoi.